Levystä, mikä tässä kohta puolin näkee päivänvalon, on Remun uusi suomenkielinen albumi. Ja sä oot Levillä ollut tekemässä Remun kanssa Joo. kappaleita. Mitenkäs yhteistyö sujui? Aivan loistavasti. Remun kanssa on, Remu on aina mulle ollut niin kuin iso veli. Et se on Remun kanssa, me tunnemme toisemme. Mä oon Remulle höyhen. Ja höyhen. Kerro nyt se tarina, miten se meni, kun te rupesitte ideoita rustaamaan. Höyhen, nyt lähdetään vapisee. Mä sanoin, mihin me lähdetään vapisee? Me lähdetään vapisee kylmästä tuonne Leville. Sitten lähdettiin Leville ja päästiin sinne sviittiin ja releet siihen ja nuottipaperi pöydälle ja kynäämässä, että no niin antaa tulla, että mä rupean kirjaamaan ylös, mitä sä oot miettinyt. Se aloitti tällä tavalla. Sait sä sen? Mä sanoin, en saanut. Miten sä oot noin hidas? Ota uusiksi. No en mä muista enää. No tässä on seuraava. Sait sä nyt tän? Tämä oli tätä. Mä ajattelin, että Herra Jumala, että tästä tulee mielenkiintoista. Mutta kaikki ne on tallessa ja kaikki on tällä hetkellä levyllä, joka on miksattu ja masteroitu, että se tulee muuten ensi kuussa ulos. Niin, sun piti Remulla heiluttaa tässä vaiheessa. Ei, Remu.